Ukkonen jyrähtää ja sähköt katkeaa. Siinä sitä ollaan. Silloin vasta oikeastaan huomaa sähkön ja sähkölaitteiden merkityksen jokapäiväisessä elämässä. Sähköasentajaksi voit opiskella sekä Loimaan että Liedon ammatti- ja aikuisopistossa. Opiskelu on hyvin käytännönläheistä ja töitä tehdään sekä koulun omissa työsaleissa että oikeilla rakennustyömaakohteilla. Automaatiotekniikka kuuluu oleellisesti sähköasentajan tutkintoon. Koulun ajanmukaisissa työsaleissa perehdytään automaatiotekniikkaan ja sen sovelluksiin. Perinteisempää sähköasennustyötä tehdään oppilaitoksen työkohteilla muun muassa rakennustyömailla, konepajoilla ja saneerauskohteissa. Sähkö- ja automaatioalan perustutkinnon suorittanut voi työllistyä monipuolisesti. Asuin-, liike- ja teollisuusrakentaminen, sähkö-, tele- ja LVI-järjestelmien asennus ja käyttöönotto, kuin myös teollisuuden kokoonpano ja sähköistys. Myös sähköliikkeiden palveluammateissa työskentelevät ovat usein sähköasentajia.